ja täällä ollaankin tuplajäällä. Ensimmäinen peli tälle päivää pelattu tänään. Kuolo Eastpire oli parempi, numeroin 6-1. Joukkueen kapteenin kommentit pelistä. Pasi Liukkonen, ole hyvä. No siinä ehkä vähän oli tämmöstä pohkissa vähän tämmöstä maitohappia on edessä peleissä, mutta ei sitäkään syyttely, että sanotaanko näin, kun peli alkoi, niin osa jätkistä oli vielä solmimassa luistimia tuolla pukukopissa, että meni vähän tämmöiseksi niinku raatteentien puolustamiseksi tuo homma, mutta se oli hyvä opetus ja kultajuna kulkee eteenpäin. Kyllä näin on. Teillä oli tiukka ottelutahti, 14 tunnin sisään 2 peliä, tietenkin valmistavat harjoitukset tähän. Mitenkä joukkue kestää tämmöistä fyysistä painolastia? Joukkuehan on treenannut koko kesää tosi kovasti ja on itse kuria ollut ja kaiken maailman kuntokuureja, että kyllä joukkue kestää, että myös henkisesti. Eli kultajuna puksuttaa vielä omalla painolla eteenpäin. Mitä terveisiä haluaisit tässä vaiheessa lähettää faneille? Faneille? Meidän maailman parhaat fanit ja katsomo aina tupaten täynnä, maajoukkueen liput liehuu ja näin mennä, jatketaan. Näillä eteenpäin. Kiitos haastattelusta.